Moi pitkästä aikaa ja hyvää uutta vuotta. Mä täytin tuossa Tapanin päivänä 59 vuotta ja siitä on vähän vaikea käsittää. Se kuulostaa niin isolta luvulta, etenkin kun tänä vuonna tulee 60 täyteen. Käsittämätöntä. Mutta siis samalla se on tosi vapauttavaa. Siis jotenkin mä oon aina tai pitkän aikaa ajatellut jo, että mun elämä tulee olemaan parasta se 60 jälkeen. Ja itse asiassa mulla on nyt jo sellainen vähän vapautuneempi olo kuin tuossa ennen vuodenvaihdetta. Tai no, loppuvuonna tulee aina vähän semmoinen raskas olo, mutta ehkä se liittyy siihenkin, että mun ikäkriisit on aina ajoittunut silleen niin kuin 58, 48, 38, että kun silloin jotenkin tajuaa, että se seuraava vuosikymmen on niin kuin väistämättä lähellä. Ja sitten kun mä täytän 59 tai 49 tai 39 ja vuosi vaihtuu heti saman tien, tulee se tasavuosikymmen vuosi, niin sitten se jotenkin niin kuin helpottuu. Tulee vapautunut olo. Ja itse asiassa se on tosi hienoakin täyttää 60. Koska mä oon jotenkin aina ollut vähän semmoinen niin kuin pikkutyttö. Suurimman osa elämääni ollut semmoinen niin kuin tyttönen, jota on helppo vähän niin kuin ohittaa ja taputella päähän. Ja siis ei nyt välttämättä kirjaimellisesti, mutta ehkä tiedätte mitä tarkoitan. Niin kyllähän siinä on sitten ihan erilaista auktoriteettia kuin 60. Eikö mä nyt tarkoita, että mä tarvitsen mitään ulkoista arvovaltaa, mutta mä oon itse aina kaivannut elämääni semmoista jotain niin kuin vanhempia, viisaampia naisia. Jotain sellaista niin kuin ihanaa, turvallista, mahdottunutta, feminiinistä viisautta, vanhempien naisten tukea. Ja nyt musta voi itsestäni tulla sellainen nainen. Mulla on sellainen visio, että mä oon semmoinen vanha harmaapäinen tietäjänainen noita. No ei vaan, en ehkä noita, mutta siis semmoinen viisas vanhempi nainen, jonka luokse voi tulla hakemaan neuvoja ja tukea. Se on aika hieno rooli. Että joo, sellaista kohden tässä mennään. Hei hei.